Sä oot nostanut esille sen, että hyvin johdetussa työpaikoissa työturvallisuus on huipputasolla. Ja kun meillä on vahva työturvallisuuskulttuuri, niin johtaminenkin on kohdallaan. Mistä aineksista tämä käytännössä muodostuu? Joo, tässä on kyllä kiistatta niin kuin vahva korrelaatio, perustuu omiin havaintoihin, mutta myös ihan niin kuin laajoihin tutkimuksiin. Ja kyllä se varmaan lähtee siitä niin kuin asioiden rakenteen listamisesta ja siitä, että työnantaja ylipäänsä niin kuin on rakentanut itselleen toimivat johtamisjärjestelmät ja mallit, joilla asioita johdetaan ja tehdään läpinäkyväksi alhaalta ylös ja ylhäältä alas. Ja tärkeää, että sitä semmoista niin kuin montaa kerrosta ei ole välissä, jossa tieto katkeilee. Eli kyllä siellä johdossa pitää ymmärtää riittävästi sitä arkea. Ja mä en voi ilmeisestikään riittävästi koskaan korostaa sen työsuojelun, työturvallisuuden ympärillä tehtävän hyvän yhteistyön merkitystä. Et meillä on Suomessa kyllä erinomaisen hieno järjestelmä. Meillä on työsuojeluvaltuutetut, jotka toimii henkilöstön edustajina, ja meillä on työsuojelupäälliköt omassa roolissaan, jotka toimii sitten ikään kuin vastinparina valtuutetulle, mutta myös linkkinä sinne johdon suuntaan. Ja kyllä mä sanoin, että siinä on ihan tavattoman paljon voimaa. Mä oon nähnyt tällä pitkällä urallani todella paljon niin kuin upeita konkreettisia esimerkkejä siitä, miten asioita on laitettu nimenomaan yhteistyön avulla kuntoon. Et se ei ole niin kuin kilpailua, vaan se on tavallaan samaan maaliin pelaamista. Miten työturvallisuuskeskus voisi tukea työpaikkoja tässä? No, tämä on varmasti meille työturvallisuuskeskuksessa ihan semmoinen sydämen asia. Tämä on meidän sitä tekemisen korea, ja me halutaan nimenomaan tukea sen yhteistyön toimivuutta. Me voidaan tukea monin tavoin, me voidaan tukea antamalla apua, tukea käytännön asioissa, jakamalla tietoa, opastamalla, kouluttamalla, mutta meillä on ja meillä voi olla varmaan vielä isompi rooli tavallaan sen yhteistyön syventämisen niin kuin, ja sen tavallaan vaikuttamisosaamisen kehittämisessä, että miten sitä yhteistyötä tehdään siellä ja miten riitoja tai erimielisyyksiä ratkotaan. Mieluummin jopa niin, että niistä ei koskaan tule riitoja, erimielisyyksiä tai erilaisia näkemyksiä voi olla aina olemassa. Ja se on itse asiassa luonnollista. Ehkä jopa niin, että voisi sanoa, että mikään muu ei disruptoi kehittymistä yhtä tehokkaasti kuin se, että niitä erilaisia näkemyksiä ei tuoda pintaan ja niistä ei keskustella. Mutta meillä on todella paljon annettavaa tälle suomalaiselle työelämälle nimenomaan tämän työpaikoilla tehtävän työsuojeluyhteistyön vahvistamisen ja kehittämisen näkövinkkelistä. Ja meillä kaikilla on se yhteinen tavoite, turvallinen ja terveellinen työ ihan meille kaikille. Ehdottomasti, ja sitä paitsi sitä voidaan aina myös kehittää ja parantaa.